tuli kopistua niin kuin nähty tänäänkin aika hyviä kippejä ja muita tulee sieltä kopista. Muutamina juhlissa, niin tulee koko kisamään päivänä ja kopistua videossa meillä on mukaan. Näin täällä äänestä kivintä ja sulkaa naula vielä. Kohuudet pojat täysin. Tahtiin muutamme paikkarin katsoja ja mainosten puolella ja Siimorassa. Thank you.
Voittojen kautta tulee itse luottamusta ja luottamusta, niin on paljon sen kanssa sen tulvan avansa voittaa vielä.
Thank you.